Myöhäisehtoopäivää täältä Pohjanmaan Raippaluodosta. Tulipa muutama juttu tässä mieleen. Mä kävin tossa päiväseltään, niin ajelin nonne Vaasan kaupunkiin päin ja kävin kaupassa. Ja matkalla Vaasaan niin kattelin, että auravallit rupeaa olemaan aika miehekkäitä ja tietysti maantie oli huonosti kolattu ja kattelin sitten kaupungissa ympärillä tätä lumimäärää, mitä nyt on. Ja niin kuin tuossa näkyy mun taustalla, niin siinä on Raippaluodon sallilla lumikasa, joka muistuttaa niitä, mitä nyt tapaa olla joskus, sanotaanko tammikuun lopulla. Tulipa vaan mieleen, että tässä olisiko ollut 10 vuotta sitten joku tällainen itohippi, vihreä akka otti ja tokas, että vuonna 2020 niin lapset eivät enää näe lunta. Juupa juu. Okei. No nyt eletään kohta 2024 ja lunta on ihan vähän niin kuin melkein, että jo rupesi niin kuin riittämään. No nyt kuulin tuossa uutisissa on ollut, että tonne Dubaihin, tonne aavikkoon, niin sinne on nyt noin 80 000 ihmistä lentäneet ilmastokonferenssiin. Niin tuleepa vaan mieleen, että kun sinne nyt 80 000 ihmistä pitää lentää ja suuri osa niistä tulee tietysti näillä yksityisjeteillä ja oikein hyvin voivaa porukkaa sinne on tietysti mennyt ja jumbojeteilla ja Airbusella ja millä ne on mennyt, niin olisi kiva tietää, että näin vanhana lentokonetankkarina, että kuinka monta 100 000 litraa lentopetrolia palaa ja on palannut ennen kuin nämä ihmiset ovat käyneet ja tulleet takaisin ympäri maailmaa, minne nyt on menossa, mistä ne tulikin ja näin päin pois. Se on muuten valtava määrä. Ja nämä ihmiset on nyt mennyt sinne keksimään kaiken näköisiä nasevia kauhujuttuja ja skenaarioita, että ne sais meidät tavalliset pulliaiset uskomaan, että meidän pitää nyt ruveta syömään ötököitä ja kaikki lehmät pitäisi tappaa ja meidän pitäisi laskea tuvan lämpötilan 2 astetta noin, että me pelastetaan maailman. Okei. No samaan aikaan, niin tuolla aavikolla, muistaakseni myös Dubaissa, vai oliko se Saudi-Arabiassa, no joo, jompikumpi, niin siellä palaa, uskokaa tai älkää, niin 42 miljoonaa autorengasta. 42 miljoonaa autorengasta palaa aavikossa. Käykää vaikka googlettamassa. Ja toi savupilvi, mitä sieltä nousee, niin on kyllä sen verran valtava, että veikkaan, että helposti Helsingistä Rovaniemeen niin riittäisi. Voi olla, että pidempääkin. Ja lehmänpierut tappaa kuulemma. Juu, okei, selvä. No sitten kun mietitään vielä tätä hiilidioksidihommaa, mitä nyt on niinku tapetilla niin kauheasti, niin. Jos en mä väärin koulun biologiasta muistan, niin maapallon ilmakehä on koostumukseltaan seuraavanlainen. 78% typpeä, 21% happea ja 1% suurin piirtein kaikkia muita kaasuja. Argoonia, xenonia, kryptonia, näitä niin sanottuja jalokaasuja ja kaikkia tällaisia. Ja siihen 1% joukkoon mahtuu hiilidioksidi. Maapallon ilmakehässä on 0,4% hiilidioksidia. Siis 0,4% 100%. Ja viimeisten tieteen mukaan niin tästä 0,4% niin 11% on ihmiskunnan tuottama hiilidioksidi. Kuvitelkaa. 0,4% niin 11% on ihmiskunnan tuottamaa hiilidioksidia. No joo, mulla on sen verran huono laskupäin, että mä en rupea edes räknäämään, että mitä se sitten loppupeleissä on.
Mutta ei se kyllä paljon ole. Ja tämän murto-osan takia nyt on niinku helvetimoinen härdelli päällä, että me tukahdutaan tänne kaikki hiilidioksidiin ja me kuollaan kaikki ja kaikki on päin mäntyä ja näin päin pois. No on sen verran vanha, että mä oon koulussa joskus aikoinaan lukenut biologiaa. Ja siinä puhuttiin sellaisesta ihmeellisestä jutusta kuin fotosynteesi. Fotosynteesi on se prosessi, mitä tapahtuu, kun kasvien vihreät lehdet ja havut ottavat ilmakehästä hiilidioksidia ja auringonvalon kautta muuttavat sen hapeksi ja sokeriksi. Happi palautuu takaisin ilmakehään ja sokeri varastoituu kasviin, juuriin ja joka paikkaan. Ja siitä tulee sitten niin kuin kasvinruoka. No joo, tämmöisellä maalaisjärjellä ajateltuna, niin jos olisi hiilidioksidia sitten, jos se nyt kerran on kasvien ruoka, jos sitä olisi suht runsaasti, niin kyllähän kasvit sillähän pitäisi kasvaa paremmin. Vai mitä olette mieltä? Ja semmoista niin kuin ihan perus maalaislogiikkaa, että joo, okei, jos kasvilla on paljon ruokaa, niin ihan niin kuin ihminen, jos siellä on paljon ruokaa, niin se kasvaa paremmin. Ja en tiedä, oletteko huomannut, mutta jos te olette Närpiön läpitte ajanut, niin siellä on näitä valtavia kasvihuoneita. Niin monta kertaa niiden kupeessa tai päädyssä seisoo sellainen iso valkoinen tankki, mikä on korkea semmonen pötikkä, missä lukee Aagagas tai Lindegas. Aika moni varmaankaan ei ole miettinyt sitä, että mitä noissa tankeissa loppupeleissä on, mutta mä tiedän mitä niissä on. Näissä tankeissa on hiilidioksidi. Kasvihuoneisiin ruiskutetaan hiilidioksidia, jotta tomaatit, kurkut ja paprikat kasvaisivat paremmin. Okei? No jos hiilidioksidi nyt kerran on myrkkykaasu, niin kuinka se voi olla sallittua, että sitä ruiskutetaan kasvihuoneisiin? Kuinka nämä ituhippit voi hyväksyä sitä, että jos ne syö kurkunpalasen, niin se on kyllästetty hiilidioksidilla, joka pitäisi olla ilmasto ja myrkky ja kauhea tällainen tappava kaasu. Ei oikein mulla ynnää tää touhu ja en tiedä nyt sitten kuka narraa ketään ja minkä takia ja näin päin pois, mutta pistää kyllä miettimään, että joku tässä narraa. No ehkä joku mua viisaampi voisi mullekin selittää sitten, että mistä nyt on kysymys, mutta kai sitten näillä nyt on pakko mennä, kunnes joku viisahampi sitten keksi jotakin parempaa, mutta ei mitään. Hyvät loppupyhät teille ja hyvää loppuvuotta ja kun jouluaikoina sitten tulee, niin olkaa kilttejä toisillenne ja olkaa ihmisiksi. Morjens.